Noniin, siinä on Vestelin biopuhdistaja kolmonen paikallaan nyt. Niin kuin näitte, erittäin helppo asentaa, ei tarvii ankkurointia, ei tarvii mitään ennakkotöitä, pohjat kun on tehty kerralla vaan kuntoon, niin pönttö paikalleen ja ei mitään muuta kuin täyttöä kylkeen vaan. Elikkä helppo, halpa asentaa ja nopea. Tää on valmis nyt tässä, ei tarvita mitään lisätöitä siihen. Nyt meillä tulee sitten tontti siellä, meillä on talo siellä, niin meillä tulee putki vaan tästä näin sisään ja toiselta puolelta ulos. Me tehdään tuonne vähän matkan päähän kivipesä, mihin ohjataan ne harmaat vedet sitten, mitkä tulee tämän pöntön kautta pois. Kaikki sakka, mikä tulee sitten suihkuja muun mukana, jää tuonne pöntön pohjalle. Siihen otetaan kerran vuodessa yksi tyhjennys ja huolto. Katsotaan, miltä se näyttää, tarviiko siellä tehdä mitään. Ja tää on, niinku, tää on tässä näin. Tästä lähtee tämä mökkiprojekti kunnolla käyntiin. Noin, nyt meillä on kaivoon parattu reikä, putki laitettu kiinni, liitetty se tuohon Vestelin biopuhdistajaan. Ei mitään muuta kuin töpseli seinää vaan ja harmaat vedet rupeaa kulkemaan nyt tuon biopuhdistajan kautta. Siitä menee näppärästi tänne kaivoon, mikä on kivipesessä. Kivipesen kautta se kulkee sitten tuonne maastoon, se puhdas vesi ja sinne se imeytyy luontoon sitten. Meillä on vielä toi sadevesi ja toi salaoja tuossa tulossa, niin me liitetään se samaan kaivoon, koska tämmönen kivipesä kun rakennettiin, niin sitä on erittäin hyvä käyttää niin kuin muihinkin juttuihin hyväkseen sitten. Näin, meillä. Nyt on Vestelin biopuhdistaja paikallaan, putket tulee säiliöön, säiliöstä ne menee kivipesään ja kivipesästä puhdas vesi imeytyy hienosti tonne meidän maastoon. Se tavallaan ruokkii itseäs metsää tuolla noin, mikä on erittäin hieno juttu. Kurkataan nopeasti vielä tänne sisään, miltä täällä näyttää, niin näette tekis sen. Elikkä täällä on vähän ilmapuhallinta, mikä hapettaa sitä vettä ja sitten on sihtiä, missä se puhdistuu se vesi ja sen jälkeen se painuu tonne metsään. Ei mitään muuta kuin kovaa ajoa tälle. Meidän projektit jatkuu, rakentamishommia on lisää. Muista katsoa seuraava jakso.